Ai kun se käy hienosti. Virheettömässä kunnossa. Ai. On priimassa kunnossa siitä ja siitäkin on aika komeassa kunnossa. Kun noi laittaa siihen Toyota VRC-autoon, niin siinähän on sitä hiilikuitua enemmän kuin pelti. Niin, kun se on varmaan jostain kevennyssyystä, niin se on turhaa, sanon minä. Se on se ruoste kevyempää kuin hiilikuitu, käyttäkää sitä. Näihin kuvia tunnelmiin.